Hello Vilma. Hello Erika ja tervetuloa uuden Ohisuu-podijakson pariin. Tervetuloa. Tervetuloa. Tänään puhutaan ulkonäköpaineista. Kyllä. Niistä todella kiperistä omassa mielessä kömmeltävistä tunteista. Joo. Niin. Ja tää saattaa olla myös vähän tämmönen paskanjauhantajakso, että meillä on nyt Erikan kanssa vähän puheripuli tässä, että ollaan varmaan 2 tuntia puhuttu tässä jo taukoa. Että on oikeasti oikeata paskaa kerrottavaa. Siis todellakin. Vähän kuulumisia, vähän fiilistelyitä. Ja musta tuntuu, että me ollaan nähty siis sunkaan kanssa nyt hetkeä. Niin me ollaan vaan nähty täällä. Niin, niin silleen, nyt on hyvä hetki vähän niinku keskenäänkin tässä upgradeata vähän kuulumisia ja fiiliksiä. No haluatko sä aloittaa? Mites sun saikkua edennyt? Tosiaan mä oon ollut nyt niinku viikon sairaslomalla burnoutista. Toki sairaslomatodistuksessa lukee ahdistuneisuushäiriö, ja mä samaistun niihin oireisiin kyllä todella paljon. Mutta siis saikku on lähtenyt todella mielenkiintoisesti käyntiin, että mä en edes tiedä, mistä mä oikeasti aloitan. Siis mä oon ihan varma, että joku on kironnut mut. Siis tiedätkö sen TikTokajan, sen Kleopatra? En. Etkö ihan varmasti tiedät sen, kun näkisit hänet. Niin mä just eilen illalla nauroin ihan vedet silmissä hänen TikTok-videoilleen, kun se on, että hänen paras kaveri eros yhdestä äijästään, niin hän kirosi tämän niin hänen miehensä ja oli kunnon tutoriaalit, miten sä voit niin luoda kirouksen jollekin ihmiselle. Okay. Ja mä oon ihan varma, että joku on kironnut mut. Koska miten voi olla mahdollista, että mä oon ollut 7 päivää saikulla. Ja nyt te kuulette, mitä kaikki on tapahtunut 7 päivän aikana. Mä olin siis mökillä. Nyt mä olin se, että kato, että mä oon nyt ansainnut tämmöisen pienen irtioton, että mä lähden mökillä ja mä tein hirveän duunin, että mä sain mun kaverilta auton lainaa ja pyörittelin sitä muutenkin tosi pitkään sitä, että lähdenkö vai enkö lähde, ja onneksi lähin. Ja siis oli kyllä tosi kiva. Ja ei siinä mitään, oli tosi kiva hengaa mummon kanssa ja rakennettiin palapelejä ja sun muita. Niinku. Nämä itse asiassa tapahtui samana päivänä. Siinä on meidän takapihalla vähän niin kuin lehmäaitaus. Tai ei vähän niin kuin, vaan siis on lehmäaitaus. Tai he ovat sonneja. Siellä onko siellä 5 vai 6 sonnia. Ja Daku ei yleensä siis mindaa mitenkään näihin sonneihin. Mutta kato, mä olin silleen, että että mä tarvin tämmöisen kuvan mun Instagramiin niistä lehmistä. Ja ne on siis tosi sosiaalisia, että ne tulee niin kuin oikeasti siihen aidan viereen. Ja no Dakuhan sitten oli silleen, että lehmiä, että heidän uusia ystäviä. Ja varmaan lehmän paska, tiedätkö, nenässä, niin hän sit pinkosi sinne lehmäaitaukseen. Joo. Ja mä en nyt tästä itsessään ollut shokissa, koska Daku on siis vauvana aikaisemminkin tehnyt että se pyörähtää siellä lehmäaitauksessa ja se tulee takas. Joo. Koska se on oikeasti ihan meidän takapihalla. No, mutta tällä kertaa, kun hän tuli sitten takaisin, niin se ei tajunnut väistää sitä sähköaitaa. Ja hän juoksi suoraan sitä sähköaitaa päin. Ja siellä oli siis sähköt siinä aidassa. Siis ei juman kautta se kiljasu, minkä se koira päästää. Ja siinä samalla mä oon ihan silleen, että ei saakeli, että niinku, mitä mä tässä nyt niinku teen, että pitääkö mun huolestua, onko tuolla koiralla nyt rytmihäiriötä, kuoleeko se. Niin. Mut sitten se perus ChatGPT, mitä pitää, voiko koiralle käydä jotain? Niin onneksi ChatGPT sitten sanoi, että kato, ei mitään hätää, että eiköhän Daku selvinnyt ihan säikähyksellä. Ja Joo. no siinäpä sitten, eihän se siis vaan ulahti ja niinku, siitäpä se elämä jatkuu. Mutta tiedätkö, kun itselle tulee se semmoinen niinku... Kun on paniikki. Joo, se paniikki-aalto, mikä läpäisee sun kropan. Niinku, että apua, että kun sähköiskuhan ei välttämättä ole ihan mikään pieni juttu. Varsinkaan koiralle. No mutta tuskinpä siinä sähköaidassa hirveän korkealla ne sähköt oli, ja mummikin sanoi, että ne ei ole aina edes päällä ne sähköt. Joo. No mut sit samana iltana, niin oli jo pimeätä, ja en tiedä miksi, mutta siellä säkkipimeässä leikin Dakun kanssa pallolla. Ja mä potkasin ihan... Mä vielä katoin sitä palloa, mä sanoin, että nyt muuten Daku lentää niin pitkälle toi pallo, että sä juokset vielä saakeli 3 tunnin päästä sen pallon perässä. Ja mä oikein lataan sen mun potku, mä vaan, no niin Daku, nyt tulee. Ja mä vaan potkasen sitä palloa, mutta enpä potkassut palloa, vaan potkasin kiveä päin. No siinä sitten saman tien kuule, voin kertoa, että semmonen kipuaalto lävisti mun pohkeen. Mä olin se, että nyt että tiedätkö, mulla meni heti niin, kun mä en pystynyt varaamaan painoa tuolle jalalle. Ja siinä mä sitten itse asiassa yhdelle summit Venlalle just kuvasin siis sillä, että mä kuvasin videota samalla, kun mä potkasin sitä palloa pimeässä. Mä en tiedä, mitä mun päässä on liikkunut. Niin
Joo. No siinä sitten istuin semmoselle, mikä se on, kun kaadetaan puu? Kannolle. Joo, istuin puun kannolle ja siinä sitten hetken itkin ja taas mietin elämäni valintoja. Ja siinä sitten kylmä koho, kompressio ja seuraavana aamuna yö oli aika tuskallinen. Aamulla kun heräsin, niin mulla oli ihan musta pottuvarvas. Joo. En pysty kävelemään, en pysty edelleenkään kävelemään tällä jalalla kunnolla. Mulla on siis murtunut pottuvarvas. No, sitten tuli se päivä, kun mä olisin, että no niin, että ajetaan mökiltä kotiin. Että ollut ihanan rentouttava viikonloppu. Ja no, siinä sitten kuuntelin Sumpit-podcastia. Venla ja Pietarihan pitää tätä Sumpit-podia, missä he puhuvat Summitin tapahtumista. Ja en mä tiedä, mä olin jossain mä olin tiloissa, kun mä kuuntelin sitä jaksoa. Mä sullekin laitoin jotain viestiä. Mä olin niin tiloissa, kun mä kuuntelin sitä. Yhtäkkiä mä vaan näen, kun poliisi niin viittoa mua tien sivuja. Mä oon, ei jumanlauta ihan oikeesti. Mä olin ajanut tutkaan 30 kilsaa ylinopeutta. Sain 500 euron sakot. Tarkkoja jos ollaan, niin 500 euroa. Ei kun 525 euroa tuli sakkoa. Ja olin vaan, että ei saatana. Niin kuin, että ihan oikeesti. Siis millä tuurilla? Millä tuurilla oikeesti? Silleen 2 päivän sisään mä saan yli 500 euron sakot. Ja mulla murtuu pottuvarvas ja Dakullakaan ei ollut ihan niinku helppoa. Ja no ei siinä sitten. Yritin keräillä itteni hetken ja ajoin kotiin. Ja nyt sitten olin 1 päivän kotona, kaikki oli hyvin ja oltiin Dakun kanssa iltalenkillä. Ja Daku siis juoksi ojaan ja yhtäkkiä mä vaan, siis taas on säkki pimeätä. Anteeksi, mikä fetissi silloin noihin ojiin? Koska pentunahan se hyppäsi ojaan ja me kaikki luultiin, että se hukkuu sinne. Joo, eikö me oltu silloin just sun kanssa, kun se hyppäsi sinne ojaan? Ja se ei osannut uida, siellä olikin yllättävän paljon vettä siellä heinikon seassa. Joo, ei juman kautta näitä otuksia. Niin hän hyppäsi sinne ojaan ja en sitten tiedä, niin huomasin vaan, että hän säpsähtää ja en sitten sen enempää kiinnittänyt siihen huomiota. Mentiin sisälle ja mä huomasin, että se pitää silmää kiinni koko ajan ja kun mä yritin avata sitä silmää, niin se niin kuin, siis arastaa valolle ihan sikana se silmä ja no siinä sitten menin ihan paniikkiin, että ei jumalauta, että onko tämän koiran silmä puhjennut vai mitä helvettiä ja soitin eläinlääkäripäivystyksiä ja ne on vaan silleen, että no, että koittakaa niinku nyt yöseurailla, että ei tarvi nyt yöaikaan niinku tuoda, että laittakaa vähän kostutustippoja ja yrittäkää puhistaa sitä. No näinhän mä sitten tein ja rukoilin, siis mua ahisti niin paljon, sä et oikeasti tajuu. Sehän on ihan hirveätä katsoa vierestä. Siis Daku ei vaikuttanut varsinaisesti niinku kipeältä, mutta just se, että kun toinen ei niinku avaa silmää, niin onhan siinä nyt vähän silleen, niinku, että en mä halua, että mun koira menettää näköä. Ja kun koirathan ei niinku varsinaisesti näytä sitä kipua ennen kuin oikeasti niitä niinku oikeasti sattuu. Joo, ja varsinkin staffithan on todella niinku tyypillisiä siitä, että ne niinku viimeisen asti piilottaa sen kivun. No, joka tapauksessa seuraava päivä tuli. Aamulla vielä ei avannut silmää ollenkaan. Sitä taas vähän puhistelin, laitoin silmätippoja. Ja kyllä se sitten iltapäivään niinku palautui ihan normaaliksi se silmä. Okei. Joo. Ja toki tälleen niinku katoin nyt jo, että tarkentaa katsetta ja silmässä ei varsinaisesti näy mitään. Ei rähmi, ei niinku mitään oiretta. Et se meni siinä, että ei tarvinnut onneksi loppupeleissä viedä sinne eläinlääkäriin. No, mutta Mut niinku oikeesti taas silleen niinku 1 menetetyt yöunet, ihan hirveä ahdinko. Ja tää kaikki silleen niinku alle viikon sisään. Onneksi sä et ollut töissä, saisit seonnut. Onneksi sä olit sentään saikulla. Onneksi mä oon sentään saikulla, mut miten tää on niinku, et onko saikut tämmösiä, että ei niinku palaudu yhtään? Ei. Sitten mua niinku triggeröi, että mulle laitetaan niinku summitlaiset, osa tietää, että mä oon saikulla, tulee viestejä, että oothan nyt levännyt ja oothan palautunut. Ja sit mä oon että no en vitussa. Se, että mä oon stressaantuneempi tällä hetkellä kuin silloin, kun mä olin töissä. Oikeesti, jep. Niin, saa pelätä itsensä ja koiran puolesta saakka. Mä ihan varmaan, että joku on kironnut mut. Mä oon tehnyt loitsuja. Toivottavasti tämä sinun. Ai niin, tärkein unohtu. Meidän balireissu peruttiin. Joo, meidän balireissu muuten peruuntui. Vilmalle tuli vaan Finnairilla viesti, että joo, että teidän balin paluulento on peruttu. Ja sit kun alettiin selvittää, niin yllätys, koko lento piti perua. Joo, ja tässähän ei ollut siis, mä nyt selvennän vielä sen, että me oltaisiin lennetty Balille Hongkongin kautta. Kyllä. Eli menomatkassa ei ollut mitään ongelmaa. Meidän paluu olisi ollut Balilta Dohaan ja Dohasta Helsinkiin. Jep. Ja naurettavintahan tässä on siis se, että meidän paluulento Balilta Dohaan
oli edelleen voimassa, mutta Dohasta Helsinkiin oleva lento oli peruttu. Eli Finnairi haluu lennättää meidät Dohaan sodan keskelle. Mutta ei halua tuoda meitä takas sinne. Niin, ne ei halua lennättää Niin. meitä niinku kotiin. Mä ymmärrän, että se lento on peruttu, mutta miksi helvetissä meidän sitä niinku Bali-Doha-väliä ei ole Niin. myös peruttu. Ja meidän ainoat vaihtoehdot oli hakea siis rahallista palautusta vaan tältä Doha-Helsinki-väliltä. Eli tavallaan, koska mehän tehtiin Erikan kanssa se päätös, että ei me olla lentämässä sodan keskelle, että mieluummin me ostetaan sit suoraan uudet paluulennot Balilta Hongkongin kautta Helsinkiin. Plus se, että miksi me ei haluta lentää myöskään sinne Dohan kautta, on se, että Dohasta lentäminen tällä hetkellä Suomeen maksaa mitä vittu 3 tonnia Niin per on niitä naama. evakuointilentoja. Niin. Niin miksi me lennettäisiin Jep. Dohaan ja lennettäisiin evakuointilennolla Helsinkiin. Niin musta on ihan naurettavaa, että me saatais vaan se palautusraha Doha-Helsinki väliltä. Jep. Eikä siihen pysty siihen Bali-Doha koskemaan millään tavalla. Ei millään tavalla. Se on tapahtuva lento Niin. ja niin se on meidän oma ongelma, jos me ei suostu nousta siihen koneeseen. Niin. Niin joo, niin meillä oli tää vaihtoehto, eli me saatais todennäköisesti siitä yhdestä lennosta ihan muutamia satasia vaan takaisin. Jep. Ja se muutama satanenhan ei todellakaan kata meille uusia paluulentoja Suomeen, eli sinne menisi taas joku 1,5 tonnia. Niin. Varmaan, että me päästäisiin niinku takas Suomeen ihan uusilla lennoilla. Ja sitten tämä meidän toinen vaihtoehto oli, mitä Finnairin asiakaspalvelu kehotti, että me perutaan koko reissu. Ja palataan uudestaan. Niin, ja saadaan tavallaan koko reissun rahat takaisin kaikista lennoista. Ja tässähän tulee vielä se, että mitä me varattiin marraskuussa. Joo. Varasit. Ja nyt eletään niinku huhtikuuta. No siis, Mä oon ihan sekaisin. Mut siis, eikö se oli maaliskuussa, kun se peruutui? niin, maaliskuussa Niin. on reissu peruntu, kyllä. Jep. Niin silleen kysymys on se, että nyt hinnat hinnathan nousee joka kuukausi. Joka viikko. Niin mä oon sitä mieltä, että toi oli Finnairilta aivan täysin rahastus. Oli. Ja mähän kysyin sieltä Finnairin asiakaspalvelusta, että onko meillä mitään mahdollisuutta, että Finnairi buukkaisi meidät sellaiselle paluulennolle. Niin uusi reititys. Uusi reititys, mikä lentää Hongkongin kautta. Niin. Ja mä vielä tarkastin niin kun lennot Balilta Helsinkiin. Ihan vaan myös uteliaisuutta, että paljon me jouduttaisiin maksaa paluulennoista. Niin oikeasti joka päivä lentää Hongkongin kautta Suomeen lentoja. Niin mikä siinä on ongelma, että meitä olisi voitu niinku uutta paluulentoa buukkaa siihen niinku Hongkongin kautta olevaan lentoon? Rahastetaan. Rahastetaan. Meidät on pakko lennättää sinne Dohaan, että me maksetaan se evakuointilento Suomeen sitten. Niin, tai sitten nyt vaan maksetaan koko reissu ja 2 tonnia päälle siihen vielä. Niin, joo. Toihan on selkeä rahastuskikka. Niin on. Mutta joo, et ei olla kesäkuussa lähdössä. Joo, ei olla lähdössä kesäkuussa Balille ja niinku oikeasti maailmankaikkeus voi haistattaa ihan vitun pitkän vitun. Joo. Mulla on siis niin huurussa, että mä tarviin vielä 2-3 viikkoa saikkua, että mä pystyn käsittelemään tätä mun niinku vitutusta ihan niinku vaan Finnairin kohtaa. Joo, älä vaan. En kyllä ole matkustamassa. Okei, no oon kyllä matkustamassa, mutta oli sanoa, että en ole matkustamassa Finnairilla, mutta kyllä se on varmaan pakko, kun matkakin on toukokuussa tulossa Finnairilla. Niin, kun sulla on kuitenkin. Mihin te nyt lähditte empunkaan? Varmaan Albania. Albania? Niin, me ollaan katsottu sitä. Nice. Minkä hintaista reissua? Mitäköhän mä katoin? Se oli siis, olisiko se ollut niin kuin silleen yhteensä joku 1500? Ei siis mahdoton. Ei siis mahdoton, mutta siis Albania on tosi halpa maa niin kuin muuten. Joo, okei. Mutta ihanaa, että kuitenkin pääsee vähän reissuun. Jep. Joo, ja siis mä oon kans lähdössä sinne Japaniin nyt. Onko sinne kohta enää alle 40 päivää? Hullu. Mä en malta odottaa. Niin nyt kun meillä peruuntui tää mun ja Erikan reissu, niin mä nyt päätin, että mä en oo tulossa Japanista ollenkaan Suomeen, vaan mä lennän Japanista Vietnamiin ja menen sitten busseilla ja junilla niin kuin Vietnamin läpi. Ja sitten lennän Balille ja sitten lähden varmaan Balilta kiertää vielä Indonesian saaristoa. Nice. Kontsa. Et mä oon sit varmaan koko touko-kesäkuun niin kuin on the road. Ja sitten pitäisikö meidän vähän kertoa syksyn suunnitelmia? Joo, mehän tosiaan ennen tätä jaksoa höpöteltiin viimeiset 2 tuntia meidän syksystä. Kyllä. Mutta kuuntelijat tietää, että mehän siis muutetaan yhdessä. Ollaanko me kerrottu? Ei olla kerrottu! Mitä helvettiä? Meistähän tulee kämpiksiä. Niin, meistähän tulee avopuolisot. Totta.
Okei. Ei, mut siis niin. Me muutetaan siis yhteen. Miksi mun pitää tehdä tästä ne AK? Sä oot niin AK. Joo. Mut siis, joo. Tosiaan, kun mähän muutan nyt Helsinkiin, niin asun siellä kesän ja meidän ihan yritysjutuista, niin sitten Vilma muuttaa perässä syksyllä. Kyllä, juurikin näin. Ja me kerrotaan kaikesta meihin yhdistävistä asioista sitten lisää vähän myöhemmin. Ei ole ehkä vielä sen aika. Kyllä. Mutta se, että me muutetaan yhteen ja meistä tulee kämppiksiä ja meidän koirista tulee kämppiksiä. Ja Mä en oikeasti kestä. oikeasti mä oon niin onnellinen, että Nala ja Bella ja Daku pääsee saman katon alle. Niin. Ja oikeasti ihanaa sillä, että mäkin pääsen Helsinkiin sillä ja vihdoin on joku syy poistua Joensuusta oikeasti. Mä oon niin sen tarpeessa itekin. Ja no Vilmi jää Joensuuhun, olemme hetken kaukosuhteessa ja Emil Mekin puolestaan lähtee jonnekin Jep. pelaamaan jääkiekkoa. Niin silleen, se on syksy, is just. Sä voit heittää tuossa sormuksen pois. Se on vaan me kaksi. No niin. Cut. Cut. Mut joo, siis mä otan niin paljon nyt tämmösiä, sanotaanko seuraavaa puolta vuotta. Joo, mäkin ootan ihan sikana. Ja silleen, että vaikka mua niinku ärsyttää ihan sikana toi meidän ballireissu, mutta silleen, se tuo taas ihan sikana erilaisia niinku mahdollisuuksia meille. Ja se tulee tapahtumaan. Joo, se tulee tapahtumaan. Me päätettiin, että me lähdetään ensi vuonna jonnekin reissuun. Joo. Ja nyt me voidaan kompensoida niin kuin periaatteessa Balikassa niin syksyllä jonnekin. On se sitten viikonloppu Pariisissa tai... Niin, mehän mietittiin jo Pariisiin. Joo, ja sitten mahdollisesti meillä on tulossa työreissu Saksaan. Että niinku... We getting there. You. Can't wait. Älä. Okei, pitäisikö meidän hypätä aiheeseen? Voidaan hypätä pikkuhiljaa aiheeseen. Me no jos vähän aletaan pohjustaa silleen, onko sulle nyt, kun sä oot ollut tuolla saikulla, niin onko sulla tullut kertaakaan sellaista fiilistä, että niinku, et sä oot somen takia, onko sulla tullut sellaista, että sä olisit vaikka aikaansaamaton tai että sä et tee elämässä mitään ja aiheuttaako some sulle tollasia? Tällä hetkellä ei ehkä. Joo. Musta tuntuu, että mä muutenkin nyt saikulla ollessa niin on tosi vähän ollut somessa. Hyvä. Että on oikeasti yrittänyt niinku irtaantua siitä tavallaan vapaa-ajan somesta. Joo. Totta kai mä pyöritän omaa somea ja näin poispäin, mutta sellaista vaikka iltasella TikTok-selailua, niin sitä mä oon yrittänyt vältellä ja korvata se vaikka kirjanluvulla. Ihan superhyvä. Ja se on ollut itse asiassa oikeasti aika terapeuttista. Hyvä. Tosi hyvä. Joo, mutta en tällä hetkellä koe somesta varsinaisesti paineita, mutta olen kokenut ja ihan viime aikoina asiat, mitkä mua vaikka triggeröi, niin on ruokasisältö. Joo. Mitä syön päivässä, koska silleen, että joo, sä ehkä syöt tollasia ruokia päivässä, mutta se, että sulla on niin kun ravintolatason näköinen aamupala lautasella, niin et sä joka päivä koristele sun aamupalaa tolleen. Mutta se voi silti triggeröidä katsojaa ajattelemaan niin, että pitäisikö mun syödä tolleen joka päivä. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Tiedän. Että toi ruokapuoli sinänsä triggeröi mua jonkun verran. Toki ulkonäkökin tietyllä tapaa, varsinkin jotkut oikeasti semmoset. Tai mä en tiedä, kun musta tuntuu, että tällä hetkellä trendaa tosi paljon niin kun välillähän trendas semmonen niinku oikein, teetkö, Kim Kardashian peppu ja vyötäröt ja niinku tällaiset. Sellainen kurvikas. Joo, kurvikas. Ja musta tuntuu, että nyt taas trendaa nimenomaan semmonen, niinku, että sä oot mahdollisimman pieni. Laihuus trendaa tällä hetkellä. Niin mä en tiedä, mä en siis ite ota siitä silleen stressiä, mutta totta kai mä katon joitain videoita silleen, että wow. Niin, oma se niinku näkemys ja mielipiteet aina vähän niinku muokkautuu mukana. Joo. Ja se, että mitä sulle koko ajan syötetään, niin totta kai se automaattisesti myös muovaa sun ajatustapaa. Joo. Ja sit muutaman kerran mä oon huomannut, tiedätkö, semmoisen oikein upean blondin hoikan naisen. Sitten mä tsekkaan sen kommenttikenttää ja siellä on joku tekoäly. Niin. Että toikin on mun mielestä niin triggeröivä toi tekoäly. Joo. Ja mä en halua edes tietää, mihin niinku tulevaisuudessa tekoäly niinku vie tätä koko niinku ulkonäkögeimiä, kun tekoäly on jo niin aito jo nyt, niin että oikeasti jos sä et taju kattoo hashtageja tai jos sä et taju kattoo kommenttikenttää, niin sä saatat oikeasti ottaa tekoälystä ulkonäköpaineita. Just toi. Siis tosta on hyvä esimerkki. Mä katoin, mulla tuli TikTokissa vastaan joku siis se
puhui siinä, joku nainen puhui siinä. Ja se just puhui jotenkin, ja se oli tosi kaunis, mutta ei se ollut mitenkään sellainen niinku keikistely TikTokki. Ja sit mä niinku katon, mä oon yhtäkkiä silleen, että nyt on silmä vähän silleen, meni oudosti, mut sit mä niinku jatkoin. Sit mä vaan katsoin kommentteja, että mitä mielipiteet jengin on ollut siitä asiasta silleen, että joo, että on AI. Mä oon silleen, että jos silmäjuttu ei olisi ollut, niin mä en olisi koskaan uskonut, että toi on niinku tekoäly. Mieti. Toi on ihan sairasta. Toi on ihan sairasta. Ja tosta päästään just kaikkiin TikTokin filtereihin, että on, tiedätkö, semmosia ihoa plurraavia filtereitä, että jos sä kuvaat ihan vaikka Suomi TikTok, kuvaat Get Ready With Me-videota, sulla on se filteri päällä, sun iho näyttää, tiedätkö, ihan tosi smoothilta, ei ole mitään epäpuhtauksia. Jotkut voi triggeröityä siitä, että ai vitsi, että mulla on pari finniä naamalla, nyt mä en ole tarpeeksi kaunis. Että niin kun, onhan toi aika hullu maailma. On, ihan superhullu. Ja eniten tässä on niinku hulluinta se, että koko ajan nuoremmat ihmiset on siellä somessa. Joo. Et silleen, kyllä mä koen, että mä oon niinku ite osannut niinku päästä irti siitä sellaisesta niinku somessa itsensä vertailua toiseen. Mutta se ei poista sitä, että mä en koskaan tekisi niin. Ja silleen, että kyllä mä joskus, jos mulla on oikeasti ihan vitun paska päivä, ja mä oon silleen, tiedätkö, että niinku valmiiksi silleen, tiedätkö, että mä vihaan itteeni. Joo, tiedätkö, hyvä esimerkki. Ensimmäinen menkkapäivä, sä oot ihan turvoksissa, sulla ei oikein maistunut ruoka, sulla on likaset hiukset, sä oot vaan maannut sohvalla kivuissa. Sit just jotain finnei naamassa, sit niinku... Joo, sit sä oot silleen, selaat sitä TikTokia. Ja oot silleen, miksi mä en oo tommonen. Joo, et ihan sikakiva. Et toi on ehkä semmonen niinku low point. Joo. Niin se, että kun sen huomaa, että itselläkin on noita, niin mä en edes halua tietää. Onneksi mulla ei ollut silloin 12-13-vuotiaan varsinkaan mitään TikTokia, mut silleen oikeesti, joo, ihan sairasta. Oot sä nähnyt muuten nyt TikTokissa niitä, mä en tiedä miksi mun For You page on nyt ollut jonkun aikaa täynnä niitä, että nyt just joku, sanotaanko ikäluokkaa 10-16, niin tekee tällaisia deittailujuttuja vaikka jossain kampissa. Ja tää juontaja on pyytänyt siihen vaikka yhden tytön tai 2 tyttöä ja 2 poikaa, ja ne on selät vastakkain siinä. Ja sitten tää juontaja kysyy silleen, mikä sun type on, tai mihin haluat, että äijä vie sut ensitreffeille. Ja sitten ne tytöt on silleen, mäkkäriin ensitreffeille. Mut toi nyt ei ole se pointti, mutta toi pointti on se, että miten rumasti ne puhuu toisistaan. Ja tossa on niinku ideana, että sit kun näitä kysymyksiä on lauattu, niin sitten tää juontaja on se, että ottakaa pari askelta eteenpäin, ja sit kun hän antaa luvan, niin kääntykää, ja jos te ette juokse pois, niin silleen, se on vähän niin kuin matchi, ja te menette treffeille, mutta jos te juoksette pois, niin silleen, sit se ei ole sun tyyppi. Ja nämä äijät on yleensä just sellaisia, tiedätkö, kun ne kääntyy ja ne näkee sen mimmin, niin ne huutaa tyylle, että hyi vittu, ja sitten ne juoksee pois. Tai sitten niinku oikeasti, että ne puhuu niinku ihan todella rumasti niistä tytöistä. En ole nähnyt. Oon mä kyllä huomannut, että ne tytötkin puhuu taas tosi rumasti miehistä. Sitten 13-vuotiaita tyyliin. Silleen niin kuin, oh my god, niin kuin, miten ne puhuu niin rumasti toisistaan? Tekis mieli mennä juttelemaan niiden vanhemmille, että miten vittu te kasvatatte teidän lapsenne. Joo, ja siis kun toihan on niin hyvin liittyy nimenomaan mun mielestä niin tähän ulkonäköpaineisiin. Todellakin. Koska niin kun, ja normeihin. Ne on kasvanut somen kanssa. Ne tietää millaisia vaikka niin kun, naamoja, miehiä tai naisia pyörii somessa. Niillä on se tietty mielikuva siitä, että millaisia pitäisi olla. Ja on tietyt, tiedätkö, että miten pitäisi pukeutua. Sun pitää niin kun sopia tiettyyn muottiin. Mutta mä en tiedä, mistä se taas tulee, että nykynuoriso on oikeasti todella ilkeitä. Siis nykynuorisohan on tosi ilkeitä. Ihan superilkeitä. Ja tosta kun sä sanoit tosta muottiin kuulumisesta, niin siis mä huomaan, että välillä munkin ajatus menee siihen silleen, että miten mä ajattelen, että mitä kauneus vaikka on. Niin mä oon silleen, että no, että niinku tämmöin. Sitten mä oon silleen, että mitä vittu, koska mä rakastan, niinku, että jokainen on uniikki. Joo, älä. Mä rakastan, että jokainen näyttää täysin siltä, miten ne on syntynytkin tähän maailmaan. Mut sit mä huomaan, että itellä mä niinku ulkopuolisistakin ihmisistä somessa mä saatan alkaa silleen miettimään. Ja mun alintajunta on kääntynyt vähän niinku ihmisiä vastaan ulkonäöllisesti. Silleen, koska mä selaan somea. Joo. Ja sit se, että se on niinku normaalia. Että mennään just niinku kehokuva on aina muuttuu ja tyyli muuttuu. Ja silleen,
hiukset muuttuu, mikä väri trendaa, minkälaiset kulmakarvat trendaa, mikä äijillä trendaa. Silleen kaikki muuttuu ja siinä vähän niinku itse menee sen aallon mukana. Joo. Siis just tää. Ja jotenkin just toi näkyy nimenomaan näiden nuorten aikuisten, nuorten ihmisten, teinien, lasten, miksi niitä haluaa kutsua, niin just niiden keskuudesta. Että yleensä näistä, heiltä just kysytään, niinku, että mikä on vaikka turn off, miten nainen pukeutuu, niin sittenhän sieltä tulee niinku aikamoinenkin räntti, että mitä ei todellakaan halua nähdä niinku naisen päällä jotain vaatekappaletta. Ja samalla tavalla nämä tytöt ränttää niinku miesten fittejä, että ei missään nimessä haluaisi nähdä, että miehellä on tällaiset kengät. Et jotenkin kun heiltä puuttuu se suodatin kyky suodattaa jotenkin sitä, että jos joku haluaa käyttää niitä kenkiä, niin that's fine. Älä. Ja että jokaisella on oma tyyli. Joo. Ja se, että jos toi äijä ei käytä näitä kenkiä, mitä sä haluut, niin jos sä ajattelet, että se tekee sit deittailukelvattoman, niin sit se varmaan on niin. Mutta jotenkin nuoret on nykyään niin saakelin pinnallisia. Tai jos mä koitan miettiä niitä aikoja, kun mä oon ollut vaikka 14, niin en mä oo kattonut tollasia asioita. Me kaikki oltiin Addun pieruverkkareissa ja niinku vansseissa ja Nike Proissa treenattiin ja silleen niinku ihan oikeesti silleen. Et toki silloinkin on ollut ulkonäköpaineita ja ollaan verrattu itseään toisimme, mutta mun mielestä mä en ole ainakaan elänyt sellaista teini-nuoruutta, että oikeasti niinku haukutaan toisimme, tai että kukaan äijä olisi koskaan ollut mulle se, että hyi vittu sä oot ruma. Joo, ei. Ihan päin naamaa. Ei. Ja siis jotenkin, että vaikka niitä ulkonäköpaineita, se on normaalia, että nuoruuteen niinku kasvamiseen kuuluu ulkonäköpaineet, koska silleen murrosikä. Joo. Mutta se, että nyt jos miettii, että mitä me ollaan eletty, niin some ei ollut. Mutta sitten, nyt kun se on, ja sekin, että mekin ollaan koettu ulkonäköpaineet, niin mitä ne, jotka kokee normi-ulkonäköpaineiden ja somen tuoman ulkonäköpaineiden mukaan, niin mitä niiden päässä liikkuu? Niin. Mietin nyt vaikka tätäkin 13-vuotiaista tyttöä, kelle se äijä on sanonut päin naamaa, että hyi vittu ja jossut pois. Niin mä ainakin traumatisoituisin tosta. Mä olisin oikeasti, että mikä musta on noin pahasti vialla. Toi on ihan Toi on tosi surullista. Mä tuun tosi surulliseksi tosta. Joo, siis sama. Mun on pakko näyttää sulle noita videoita, kunhan me saadaan tää podijakso pakettiin, mutta niin kun toikin on niin linkissä sitten taas siihen, että miten huonosti vaikka mielenterveyden kannalta nuoriso niin kuin voi. Ja mä veikkaan, mä voin sanoa, että ne on aika lailla monet pääkaupunkiseudulta noin kuvattu. Joo, on. Joo, just Kamppi, Forum, mitä näitä kauppakeskuksia on, missä jengi pyörii. Niin silleen toi on tosi surullista. Niin että toi mielenterveys ja just kaikki ulkonäköpaineet ja mitä sä kohtelet muita, nehän kävelee täysin käsikkäin. Ihan käsikädessä. Ja niinku, jos sä et ole itsestäsi tyytyväinen, niin sä et pysty myöskään muille sitä näyttämään ja olla toisten puolesta iloinen esimerkiksi ja näin. Niin. Se näkyy ihan perusarkisissa jutuissa. No miten sä sit koet, nyt kun ollaan jotenkin tämä meidän keskustelu painottu ainakin mun puolelta nyt tosi paljon niihin nuoriin, koska jotenkin heistä se niinku paistaa läpi. Mutta jos mietitään nyt niinku meidän ikäluokkaa silleen 20-28 tai 20-30-vuotiaat. 20-vuotiaat. Niin miten sä koet tai miten sä näet ulkonäköpaineet niin kuin meidän ikäisten keskuudessa? Mä sanon, että mä en ole kuullut kertaakaan lähivuosina, että kukaan olisi ollut silleen oikeasti tosissaan niin kuin joka päivä, että vittu mä oon ruma tyylisesti. Kyllä mä saatan sulle olla silleen, että mulla on tänään mä näytän ihan järkyttävältä, tai sä oot ollut silleen, että mä näytän tänään ihan rotalta. Mutta silleen, että se ei ole sitä, tiedätkö, että susta paistaa se sellainen, että vittu mä vihaan itteeni. Joo, kyllä. Ja mä oon siitä iloinen, koska jos mä muistan yläasteella, niin tosi paljon oli sitä silleen, että hyi, miltä mä näytän, ja se levittyi myös muhun. Ja mä olin myös se, joka on sit silleen, että hyi, tiedätkö itsestään. Että se leviää, niinhän se leviää. Sellainen niinku ajattelutapa. Niin silleen, olen kiitollinen tästä. Siis joo. Miksi sä nauroit? En mä edes tiedä. Mulle tuli jotenkin ihan semmonen, että mä en ajatellut mitään. Okei. Mut joo. Miten sun mielestä? No siis mun mielestä on ehkä niinku just meidän ikäisillä niin hyvä nostaa niinku, noi täyteainehoidot.
sun muut, koska just mä oon 26-vuotias, silleen, että mä tiedän todella monia vaikka somevaikuttajia tai muitakin, ketkä on vaikka käynyt ottaa botoksia, koska häiritsee vaikka jotkut hymyrypyt tai juonteet otsassa tai jotain. Niin kuin, että just botoksia otsaan tai jotain, tiedätkö, tällaisia. Huulitäytteet, silarit, saakeli rasvaimut. Joo. Tai tiedätkö, kun tää tavallaan 26-reilu 30, niin silleen, että musta tuntuu, että taas meillä se painottuu ne ulkonäköpaineet siihen, että sä haluat muokata ittees, koska sä oot ehkä säästänyt jo rahaa tai sulla on oikeasti rahaa muokata niitä sun epävarmuuksia. Jep. Ja tossa silleen, kun mä sanoin sen, että sitä ei kuule kauheasti, että ollaan epävarmoja, mutta tossa se sit näkyy, että on epävarma. Koska mä oon sitä mieltä, että jos sä oot jostain asiasta, mitä mä selitän? Sä et muokkaa ittees mihinkään suuntaan, jos sä et ole epävarma itsestäsi. Jos sä oot 100% tyytyväinen siihen, miltä sä näytät, niin sä et muokkaa itseäsi. Sä et ota botoksia, sä et ota silareita, sä et täytä huulia. Koska miksi sä täyttäisit sun huulia huvikseen? Niin, miksi sä maksaisit siitä maltaita ja tiedätkö, oisit silleen, että mä tykkäsin enemmän itsestäni ennen. Joo. Tai silleen, miksi sä otat silarit, jos sä oot mukamas niin vittun tyytyväinen ittees? Joo, ja tästä päästä ei tarvitse mennä ehkä ihan niin kuin noinkaan diippiin päähän. Et esimerkiksi ripsien pidennykset, hiukset, hiusten värjääminen, kulmien laminoinnit. Niin. Nythän trendaa se huulten rajaus. Lip blush. Joo, lip blush. Kaikki noihan on niinku silleen, että et sä tekis noita asioita, jos sä et ois epävarma jostain. Vaikka kulmien värjäys. Me molemmat värjätään kulmia, niin, koska me ollaan epävarmoja siitä, miltä me näytetään, kun meillä on vaaleet koska kulmat. meillä on vaaleet kulmat. Niin. Tai siis, saatteko te kiinni nyt, mistä me yritetään puhua Erikan kanssa, että noi on tavallaan niitä ulkonäköpaineita tai epävarmuuksia, mitkä näkyy meidän ikäisillä. Niin, jep. Sä värjäät kulmia. Niin. Blondaat hiukset. Sulla on ripsien pidennykset. Niin. Sä haluat rajata sun huulet, koska sä haluat, että ne erottuu paremmin. Ja siis rehellisesti meikkaaminen, kun mä ajattelen noin, niin kuin monet on sitä mieltä, tai mäkin on sitä mieltä, että meikkaaminen on naisellista ja se niin kuin on ihanaa. Mä rakastan meikkaamista. Sama. Mutta jos mä mietin, että lähdeks mä dinnerille ilman meikkiä vai lähdeks mä meikillä, niin mä lähden meikillä, koska mulla ei olisi itse varma olla ilman meikkiä, vaikka mä näyttäisin hyvältä. Mutta se on vaan se, niin kuin, mihin mä oon tottunut, mihin mä oon kasvanut. Tämäpä just, että meikillä sä oot peitetty finnejä ja epäpuhtauksia. Tai jotain pigmenttieroja tai jotain, että tavallaan sä voit käyttää myös meikkiä sun epävarmuuksien peittoon. Niin, jep. Että noihan on kaikki sellaisia asioita, mitä ei välttämättä edes ajattele, että ne olisi niinku ulkonäköpaineita tai epävarmuuksia. Jep. Mut just vaikka niinku toi silarit on kyllä oikeasti tosi hyvä esimerkki. Siis musta tuntuu, että me ollaan Erikan kanssa nyt niinku nähty tosi paljon, että meidän ympärillä jengi ottaa silareita. Jep. Ja sit ne puhuu somessa silleen, että en mä epävarma mun tisseistä. Mä vaan halusin. Mä vaan halusin silarit. Ja siis toi lausehan on ihan kusetusta. Niin on. Siis toi lause on niin kusetusta, kun vaan voi olla. Silleen, että jos sä oot tyytyväinen sun tisseihin, niin et sä maksa melkein 8 tonnia uusista tisseistä. Joo, älä. Vaan sä nimenomaan säästät sen 8 tonnia sitä varten, että sä saat korjattua rinnoista sellaiset... Mistä sä et tykkää? Mistä sä niin, että sä et ole tykännyt, sä et ollut tyytyväinen sun pieniin lättäniin tisseihin. Tai vastapainossa esimerkiksi... Okei, varmasti on myös terveydellisiä syitä, jos on taas isorintainen nainen ja haluaa pienentää. Se nyt on eri asia. Se ei liity epävarmuuksiin, vaan se on enemmänkin oikeasti fyysisiä. Se voi olla myös fyysisiä oireita, mutta kai, mä en ole varma, mutta kai sä voit myös pienentää rintoja epävarmuuden vuoksi myös. Voi, kaikkea voi tehdä. Kaikkea voi tehdä rahalla. Voi tehdä, kuule. Nenäleikkaukset. Nenäleikkaukset. Siis tässä on yksi juttu. Toi on ainoa asia. Yksi tollain niinku yleinen kauneustoimenpide, mitä mä en oikeasti ymmärrä. Mä en ymmärrä, koska jokainen meistä syntyy nenän kanssa. Joo. Kaikilla on nenä. Ja mun mielestä se nenä, mihin sä synnyt,
on se, mikä on luotu sulle, mikä on luotu sun kasvopiirteisiin sopivaksi. Ja se on mun vaikea ymmärtää, että miksi ihmiset haluu, niinku, enkä mä tarkoita tätä pahalla, mutta se on vaan mun ollut vaikea ymmärtää, että miksi te haluatte muokkaa teidän nenää, kun nenä on mun mielestä niin vitun kaunis asia se on ihmisen tosi kasvoissa. Kaunis. Joo, ja sitten mitä mä oon kattonut vaikka jotain somevaikuttajia, jotka on käynyt nenäleikkauksessa, niin siitähän tulee tämmönen oravan pyörä, että kun sä käyt nenäleikkauksessa, sit yhtäkkiä sä oot kohottamassa sun poskipäitä. Koska ne ei yhtäkkiä sovikaan sun kasvoihin. Sit yhtäkkiä sä oot tekemässä jotain leukaleikkausta, sit vähän fylliä huuliin lisää, sit pitää vähän kohottaa faceliftiä. Joo, että niinku tossa tulee semmonen niinku tavallaan oravan pyörä, että sun pitää yhtäkkiä tuunaa sun koko naama. Että se matchaa siihen sun nenään, minkä sä haluut. Niinpä. Eiks vaan? Just niin, ja niinhän siinä yleensä käy. Niinhän Jos sä kerran teet sen, niinku, oot kerännyt sen rohkeuden muuttaa ittees, niin sä helpommin teet sen myös uudestaan. Kyllä. Et joo. Ja tämähän ei ole siis räntti niinku mitenkään kauneushoitoja kohtaan, koska meillä on Eerikan kanssa esimerkiksi molemmilla meillä on huulitäytettä. Ja mä voin ainakin seistä sen takana, että minulla on huulitäytettä sen takia, koska mä olen ollut epävarma minun huulista. Niinpä. Alahuuleen mä oon ollut yleensä aina tyytyväinen, mutta musta tuntuu, että mun ylähuuli on ollut ihan mitään sanomattoman pieni. Ja mä oon halunnut tuoda mun Amorin kaarta enemmän esille. Ja niin kun mä oon halunnut, että ne on silleen täyteläisemmät ja luonnollisesti isommat. Jep. Ja mä en häpeä sanoa tuota ääneen. Niin. Mut se, että mä sanoisin vaikka mun TikTok-kanavalla, että otin huvikseen huulitäytettä. Tuottaa munkaan huulitäytteet. Huvikseen. Niin toi on mun mielestä kusetusta. Joo, älä. Joo, ja mä otin huulitäytteet sen takia, mä oon siis rakastanut aina mun huulten muotoa. Ja niinku, ei mulla ollut silleen koossakaan mitään vikaa, mutta jos mä hymyilen, koska mä oon tosi hymyileväinen ihminen, niin mua on ärsyttänyt se, että niinku, huulet katoo. Ja se on ollut sellainen, tiedätkö, niinku, mihin mä oon halunnut, että se korjataan. Niin, koska se on ollut sulle epävarmuus. Niin, jep. Yksinkertaista. Ei ole niin vaikea myöntää, että sä oot ollut epävarma. Niin, etkä sä oo myöskään somessa ollut silleen, kävin ottamassa huulitäyttä, koska halusin vain, sain vain päähänpistoksen ja otin ja menin huvikseen. Niin, älä. Ei kukaan ei muokkaa itseään, jos ei ole epävarmaa. Joo, ja toi on myös surullista, miten vähän niinku tuodaan somessa esille, että niin otin silarit, koska olen epävarma. Niin. Tai silleen, että miksi sun pitää niinku olla jotenkin, en mä tiedä mikä se sana on. Miksi sun pitää niinku tehdä siitä asiasta jotenkin muka niin sellainen, niinku, tai jotenkin musta tuntuu, että ne ihmiset, jotka sanoo, että mä otin ne vaan, koska mä halusin, niin ne on oikeasti vaan niin vittu epävarmoja, että ne ei niinku uskalla sanoa sitä. Ne ei uskalla myöntää sitä, tai sitten ne on ollut niin monta vuotta siinä epävarmuuskierteessä, että ne on itsekin sokaistunut silleen, että se on oikeasti epävarmuus. Niin, ja ne on silleen, että on ihan fine, koska kaikki ympäri lottaa. Ja Niin mä en valehtele, että nykyään joka toinen ihminen TikTokissa, no ehkä joka neljäs. Kuitenkin enimmistö. Mutta jos mä katson vaikka IGtä, niin mä katson eka silleen, että wow, mikä mimmi. Joo. Seuraava ajatus, mitä mä menen kattoo. Aha, tolla on sillarit, tolla on tätä, tolla on tätä, tolla on tota. Mä en katso tota, että toi... Voinko mä sanoa tolleen? Mut siis silleen, tiedätkö, että jos mä yritän ottaa inspiraatiota, mä en voi ottaa inspiraatiota ihmistä, joka ei ole luonnollinen. Juu, siis tämäpä just. Ja tästä päästään itse asiassa kuvien editointiin. Ootko sä koskaan nähnyt sellaista ihmistä, että sä oot ollut IG:ssä silleen, että wow, mikä tyyppi. Ja sit sä näet sen livenä ja sä oot silleen, että nämä on niinku kaksi eri ihmistä. Monet julkikset. Esimerkiksi monet julkikset. Joo, ja mä oon myös itse nähnyt yhden henkilön silleen, että mä oon kattonut IG:ssä silleen, että wow. Joo. Ja sit se on ollut ihan erilainen live, koska ne kuvat on, teetkö, muokattu silleen vyötärö mahdollisimman pieneksi ja niinku peppu mahdollisimman kaarelle jossain salikuvassa. Ja sit ne on oikeesti kunnon catfish niinku livenä. Ja siinä ei ole siis mitään väärää, että kuvia muokataan, mutta kun toikin on vaan sitä epävarmuutta, että sä et pysty näyttää itseäsi tavallaan luonnollisena itsenäs, vaan sun on pakko muokata itsestäsi tavallaan ihanteiden, että sä sovit siihen muottiin. Jep. Seuraavasti sitten taas ne ihmiset, kun trendi menee ja tällainen, niin sitten ne muokkaa itseänsä tietynlaiseksi. Niin. Tiedätkö? Niin. Et niinku... Mutta toi just silleen, että mitä mieltä saat siitä, että jos sä näet somessa, niin kuin mä just sanoin, että mä en pysty ottaa inspiraatioa ihmistä, joka ei ole luonnollinen, niin mitä mieltä saat tosta? No mitä sä niinku tarkoitat sillä, että ei ole luonnollinen? Miltä se profiili näyttää? Silloin BBL, silloin silarit, silloin niinku koko kasvot leikattu tyylisesti. Pari kylkiluuta poistettu. Joo, just. No en voi
katsoa inspiraatiota hänestä. Mm. Toki niin kun, Mä en siis puhu mistään tyyli-inspiraatioista, vaan silleen ehkä niin kuin, jos mä vaikka katsoin jotain salimotivaatioa, tiedätkö, silleen. niin, et tossakin on paha sanoa, koska joskus jos onkin vaikka käynyt poistattaa parit kylkiluut tai jos sä oot editoinut sun vyötärön ihan todella kapeaksi, sehän ei välttämättä näy sen IG-profiilista, Niin. että mitä kaikkea hän on itselleen oikeasti tehnyt. Ei niin. Että jos se on oikeasti, että kyllä mä saatan välillä olla se, että wow, että oispa mullakin noin isot tissit ja pieni vyötärö ja iso peppu. Mut sit kun tarkemmin katsoo, niin jotainhan siellä on tehty. Mä siis heitin tosi vaikean kysymyksen. Mä en oikein tiedä, mitä mä vastaisin tuohon. Koska siis monesti esimerkiksi TikTokissa, jos tulee tollain ja kaikki hehkuttaa jotain vaikka julkista, niin sitten kun selaa vähän pari vuotta taaksepäin, niin yhtäkkiä ihminen onkin näyttänyt ihan erilaiselta. Joo. Se on vaan jotenkin tosi surullista. Niin. Ja mulla on aika radikaalit mielipiteet myös tästä. Enkä mä tarkoita sitä, että jos ihminen on muokannut itsensä silleen, että se on todella tyytyväinen tällä hetkellä, että se ei olisi kaunis tai upea, vaan ehkä enemmän silleen, että miten mä yritän myös henkisesti niin kuin nähdä maailmaa, että, niin kuin, että kaikki ei ole feikkiä. Niin. Tai kun mä niin kuin vihaan sitä feikkiyttä. Sama. Ja mä vihaan myös sitä, että sitä, niin kuin, sit jos toinen on tehnyt jotain leikkauksia itselle, että siitä ei sanota avoimesti. Että sit nuorille tuputetaan sitä, että tää on täydellisyyttä. Joo, älä. Vaikka se ei ole täydellisyyttä, sä oot käynyt leikkauspöydällä. Älä. Siis juju. Ja sit yksi hauska fakta tuli vaan siis Summitista mieleen. Siis juorupalstoillahan on niinku kirjoitettu, että juju, että kaikki tytöthän on siellä niinku täydessä meikeissä. Mä en tiedä, miten mä otan ton lauseen, koska silleen tavallaan henkilökohtaisesti, niin mähän otan ton silleen niinku kohteliaisuutena, Niin. että joku mies oletettu näkee mut meikattuna siellä metsässä, vaikka mä oon niin luonnollinen, kun mä vaan voin vittu olla siellä. Jep. Ja niin oli kaikki muutkin naiset ja miehet siellä kyllä täysin ilman meikkiä ja niin kuin näin poispäin. Mutta tossakin tavallaan se oletus, että niin oletetaan, että me ollaan niin kuin täysissä vermeissä, niin kuin meikeissä. Mä en nyt osaa pukea tätä mun ajatusta nyt niin kuin lauseiksi. Tai niin kuin, että miksei vaan voida olla se, että vitsi, ne on muuten kauniita ilman meikkiä. Niin, niinpä. Mut siinäkin ehkä on just se, että kun on totuttu siihen. Niin, sekin voi että olla. telkkarissa kaikki on meikattuna. Sekin voi olla hyvin mahdollista. Toi oli kyllä tosi hauska. Mä repesin tolle kyllä ihan täysin, koska silleen ensinnäkin missä välissä te meikkaisitte. Siis joo, ja silleen, että ootteko te nähnyt sitä säätä, mikä meillä oli siellä? Silleen, että jos mä olisin laittanut ripsaria, niin se olisi ollut 5 minuuttia, ne olisi ollut poskilla. Joo, älä. Että niinku, eihän tossa ollut mitään. Että ainut, mitä mä laitoin, niin huulirasvaa aamuisin ja iltaisin niinku naamarasvaa, ja sekin loppui parin päivän jälkeen. Et niinku. Mut jos jonkun mielestä mä näytän ilman meikkiä meikatulta, niin siis sehän on vaan, niinku, hyvä sehän on vaan kotiin päin. Niin on. Oliko sulla jotain? Ei. Joo. Mä vaan hengitin. Yksi vetänyt yhtä putkea. Me voitais tähän väliin ottaa. Me tehtiin siis somea meidän Instagramiin tällä kysely meidän seuraajilta, missä kysyttiin siis, että onko some asettanut sulle ulkonäköpaineita. Ja mua siis rehellisesti surettaa tämä määrä, mitä on tullut. Paljon vastasi 55%, vähän vastasi 30% ja ei ollenkaan 15%. Siinä on kyllä erot. Ja ei ollenkaan vastasi miehet. Mikä on siis hyvä juttu, että miehet ei koe, siis valtaosa miehiä oli. Niin se on hyvä, ettei he koe sitten somen kautta. Ois kyllä mielenkiintoista, kun mä tiedän, että meitä kuuntelee myös miehiä, niin jossain vaiheessa vielä tätä jaksoa, niin vähän, toki meidän on tosi vaikea asettoitua miehen asemaan ja puhua ulkonäköpaineista, mutta niin kun, olisi mielenkiintoista nostaa myös toi miesten ulkonäköpaine niin kuin puheenaiheeksi, mutta mitä sä sanoit? Yli 30% saa somesta ulkonäköpaineita. 55 paljon ja vähän niin 33. Tuo on ihan hullua. Tuo on ihan hullua. Ja kun jokainen ottaa niitä ulkonäköpaineet niin eri asioista. Niin ottaa. Se voi olla hitto vaikka silmien väri, josta joku ottaa, niin, tai sehän voit olla ihan kaikista epävarma. Jujuu. Ihan vaikka vittu solisluista. Vaikka kynsistä. Niin. Kyllä mä oon ainakin epävarma.
Sulla on semmoset nakkisormet. Mulla on kunnon nakkisormet. Mä vielä oikein aina revin, jos näen. Ja silleen ottaisin kynnet ja ihan itse- mielelläni. juu. Olen epävarma. Joo, nimenomaan. En vain halua. Mood. Kohta pitää oikeesti varoa, ettei me puhuta itsemme pussiin, kun kohta ollaan silleen, että joo, mä halusin vaan tehdä tän. Älä. Silleen, nyt mullakin on ripsien pidennykset. Silleen, mä vaan halusin ripsien pidennykset. Mut ei. Mut kun toikin menee tietyssä rajoissa, että mullahan on oikeasti pitkät omat ripsit. niin on. Sulla on pitkät omat ripset. Älä silleen, mut mä oikeesti vaan haluun kesäksi, koska se helpottaa arkea. Niin, se helpottaa arkea ja myös vähentää sitten taas sitä, että ei tarvitse laittaa ripsaria joka päivä. Just se. Et kyllähän tässä nyt on myös semmoinen häilyvä On, raja, joo, että joo. mitä sä haluut ja minkä sä koet epävarmuudeksi. Ja just esim. Toi meikkaaminenkin, tai joku Juu, kampaajalla käynti, siis noin nyt on älä. niinku, miehetkin käy kampaajalla. Älä. Mut mitenköhän me ruvettais purkaa taas niinku miesten ulkonäköpainetta tai ylipäätään niinku, koska taas jotenkin musta tuntuu, että en mä tiedä, sanokaa miehet, jos mä oon tosi väärässä, mutta ottaaks miehet paineita siitä, että niiden pitää olla miehiä? Saat sä kiinni, mitä mä Niin tarkoitan? enemmän sellaista niinku henkistäkö? Niin ehkä. Koska musta tuntuu niinku, mä en muista mistä mä sen näin. Oiskohan se ollut joku Iltalehden tai Iltasanomien joku TikTok-video, missä ne oli tehnyt jonkun tutkimuksen siitä, että miehet kokee henkistä painetta siitä, että niin, että heidän pitäisi olla niinku tavallaan miehiä ja mitä mieltä miehet on siitä, että naiset on nykyään paljon niin kuin itsekeskeisempiä, ei ole Itsenäisempiä. itsenäisempiä eikä ole niin riippuvaisia välttämättä miehistä. Joo. Ja aika moni mies oli kokenut siinä kyselyssä aika isoksi epävarmuudeksi sen, että naiset ei enää ehkä olekaan niin riippuvaisia siitä niin kuin miehen roolista tavallaan. Ja se, mikä tuossa tutkimuksessa oli aika yllättävää, että aika moni, oliko se just joku 18-25 ikähaarukka, että sen ikäluokka toivois, tonikäiset miehet toivois, että naiset ois enemmän semmosia niin kuin, mitä mä sanoisin? No just sellaisia, millainen niin kuin nainen on vaikka ennen ollut. Että haluaa olla niin kuin perheen ja tämmöisiä niin kuin vanhanaikaisempia arvoja, niin kuin meidän ikäiset miehet. Okei, no ehkä voi toivoa triggeröi mua sen takia, koska mä en oo semmonen, mutta... Joo, mutta tää oli oikeasti joku tutkimus. Meidän pitää etsiä se tutkimus jostain. Niin, mutta toihan on just silleen, että kokeeko oikeasti miehet sitten taas painetta siitä, että naisetkin oikeasti menestyy uralla tai voi oikeasti olla menestyneempiä uralla kuin vaikka miehet ja hoitaa itse omat rahat ja lähtee ulkomaille kertaan maailmaa, jos haluaa ja laittaa itsensä etusijalle eikä vaikka sitä, että haluaisi asettua kotiin perustamaan perhettä, niin sehän voi olla, että jotkut kokee miehet niin kun paineita taas niin kun tämän tyyppisistä asioista. Ja mitä mä oon somesta lukenut, niin ehkä eniten myös just henkistä ja siinä henkisessä mukana just se raha. Että miesten epävarmuus saattaa olla se raha. Että niinku... Saako se kiinni silleen, tiedätkö, että niinku, et ei ole vaikka tällä hetkellä just nuorena niin varakas ihminen, ja sitten on vähän epävarmuus siitä, että friendilla on enemmän rahaa, ja silloin Porsche pihas, ja mulla on tässä niinku... Tiedätkö, just hyvä, kun saan jääkaappiruokaa tyylisesti. Siis ymmärrän. Olisi oikeasti tosi mielenkiintoista kuulla, että miten miehet kokee tai siis niinku paineita ylipäätään. Mä veikkaan, että me saatiin tosi pinnallisesti ehkä nyt koottua tähän jotain. Mua ärsyttää, että mä en osaa avata näitä mun heittämiä juttuja yhtään enempää. Mut mitä mieltä sä oot? Kokeekohan miehet ulkonäköpaineita? Ihan varmasti kokee. Mä muistan ainakin, että niinku nuorena niitä oli paljon, kun keskusteltiin. Että jos esimerkiksi, koska aknehan on tosi nuorena niinku tosi monella yleistä, niin mä muistan, että kyllä niitä on ollut ihmisiä, jotka on ihan avoimestikin sanonut, että mä oon tosi epävarma, koska mulla on akne. Mutta en mä kyllä muuta muista. En mä kuullut kertaakaan, että joku miespuolinen olisi sanonut, että mä oon epävarma mun kehosta. Joo. Mutta mä veikkaan, että miehet ei muutenkaan hirveästi avaa tällaisia asioita välttämättä ääneen. En mä usko. Joka on myös tavallaan tosi surullista. Niin on. Koska se olisi hyvä, että myös miehet pystyis avaamaan enemmän niinku omia tunteita ja ajatuksia. Ja mä haluaisin myös niinku kuulla teiltä, että mitä mieltä te olette siinä, että no mehän nostettiin nämä asiat tosi radikaalisti esiin, ainakin omalta puolelta, ja sanoin mielipiteeni aika tälleen niinku suoraankin, niin ootteko te huomannut tällaista samanlaista ilmiöä, mitä me esimerkiksi just kaikista itsensä muuttamisesta ja tämmöisestä, että ootteko te itse huomannut sitä vai haluaisin
avointa keskustelua tästä, koska tästähän on tosi paljon erilaisia mielipiteitä. Joo, ja aivan varmasti on. Mm. Heittäkää kommentteja, tai voitte tulla laittamaan myös meille henkilökohtaisesti viestiä someen. Ja silleen, että jos miettii niinku ennen vanhaa, olihan niinku naisilla meikkejä ja olihan kampaajatkin, niinku vaikka jos miettii meidän niinku, isovanhempien sukupolvea, niin kyllähän niillä oli niinku just tälleen, että ne pystyi ehostautumaan naiset, mutta en mä tiedä. Silloin niinku naiset oli niinku kauneimmillaan. Ne oli naisia. Luonnollisia itsestään, että ne oli kaikki omia kauniita yksilöitä. Omalla tavallaan. Vähän poskipunaa ja huulipunaa ja vähän ripsaria. Ja musta tuntuu, että hajuvesi on ollut kyllä se Joo, juttu. se on varmasti ollut se, mikä käännyttää miesten päät. Ehkä. Tai jotenkin ainakin mun niinku, isovanhemmista tulee semmoinen fiilis, että niinku, hajuvesi, varsinkin Joo. naisilla. Et... Ja et onko paplarit kiharrettu tukka? Joo, oikeesti lavit. Älä. Mm. Et niinku, niin. Silloin ei vertailtu toisiaan ja varsinkaan Tai mistä miehetkään. me tiedetään? Voihan olla, että Mut siis somen ulkonäköpaino... kautta. No Somen kautta. Somea ei silloin kyllä Jep, ollut vielä. Ja niinku just se, että musta tuntuu, että nykyään miehilläkin on ihan väärä käsitys siitä, että miltä naisten pitäisi näyttää. Tosi monella. Toi on itse asiassa aika hyvä nosto. Et silleen, jos puhutaan nyt niinku typeista, niin silleen joo, että pitää olla tämmönen. Joo, ja eikö me olla molemmat koettu sellaiset vahingolliset heitot meidän kumppaneilta, että niinku, pitäisikö ottaa silarit tyyppisesti. Ja me ollaan tästä Eerikan kanssa niinku toisillemme raivottu silloin, kun ne on tapahtunut. Ja mä en muista enää, missä meidän, siis mä en muista teidän keskustelua, enkä mä muista meidän omaa keskustelua, mutta niin kun, se on ollut niin jotenkin silleen out of nowhere jotenkin tullut. Läppä. Niin nimenomaan, että läpällä ollaan heitetty, että pitäisikö sun ottaa silarit. Ja mun mielestä toi on ihan älytöntä. Toi on vaan niin älytöntä, että silleen, ei kun nyt mä muistan, se taisi olla omalla kohdalla just sitä, että kun mulla oli ruokavalio ja mä treenasin ja mä just olin silleen, että blondataan hiukset ja ripsien pidennykset kesäksi ja oikein, tiedätkö, minttiin ja timmissä kunnossa reissuu. Niin siihen hän jotenkin oli, että no otappa samaa sössösilarit. Niin, Läpällä tuli tämä kommentti. Ja mä olin vaan se, että anteeksi, että eikö se niinku jo riitä, että mä blondaan mun hiukset, mä tiputan muutaman kilon pois, mä otan ripsien pidennykset kesäksi, että sit sä kehtaat heittää tollasen kommentin. Ihan tarpeetonta. Joo, ja se oli mun mielestä teillä vähän samantyylinen keskustelu. Joo, mä en edes muista sitä enää, mutta... En mäkään. Ja me ei olla varmasti siis ainoita, että niin kuin parisuhteessakin tulee tällaisia niin kuin lipsahduksia. Mä tiedän, että kumpikaan meidän kumppaneista ei tarkoita tota. Mä tiedän, että he molemmat jumaloi meitä just sellaisina kuin me ollaan. Mutta... Ihana sanoa jumaloi. Siis me niin kuin ansaitaan jumalointia nimenomaan. Pare olisi jumaloida. Jumalauta, jos ei kotona jumaloida, niin ovi on tossa. Mut mä ainakin lupaan jumaloida sinua meidän yhteisessä kodissa. Muista ottaa se sormus sit pois. Otan. Mä laitan sen kaapin perälle odottamaan. Joo, noniin. Mut silleen toi on niin outoa, tai siis mä en tiedä edes, tai niinku, miksi miehillä on tommonen pakottava tarve vahingossa lipsautua tommosia kommentteja? Miesten huumori, 1. 2. se, että mä en nyt tarkoita, että meidän kumppanit olisi niinku tälleen, mutta siis yksi asia mies, mikä saattaa vaikuttaa, on se, että no, niinku, et kyllähän se on nyt niin helppoa, että käy nyt ottaa, jos sä oot noin epävarma itsestäsi. Käy tekee jos sä oot noin epävarma itsestäsi. Sä pystyt tehdä. Ja sitten TikTokissa me molemmathan huomattiin yksi video, missä yksi mimmi oli just sitä, että no, että koska hän halusi silarit, niin hän otti silarit. Ja sitten se kysyi siinä hänen kumppaninsa mielipidettä, ja sitten tämä kumppani heitti siihen kommentin, että miten se sanoi, että... Jotenkin, että parempi muutos tai jotenkin tollaista. Niin tavallaan. Että on innoissani. Niin, että on innoissani, että jotenkin, että kotiinpähän se on, tai jotain tällaista vastaavaa läpäheittoa. Niin toikin on mun mielestä vähän törkeetä. Silleen, että kun se oli nimenomaan semmoinen kommentti, että ihan vittuun hyvä tyyppisesti. Joo, eikä silleen, että no niin, että olen onnellinen kumppanini sun puolesta. Niin, jep. Et jotenkin musta tuntuu, että meidän naisten päähän on myös niinku iskostunut se, että kun miehille ei riitä mikään. Niin, ei riitäkään. Vaikka se on
sun miesviha taas niinku kuoriutuu sieltä, mutta silleen... Sä huomaat mun silmistä. Joo, ja sun äänensävystä minä huomaan sen. Oikeesti joka jaksossa, jos me mainitaan miehet, niin mulla niinku sisällä kiehuu. Joo, mutta silleen, että kyllähän on paljon miehiä, jotka rakastaa naisia just sellaisena kuin on, mutta se on vaan, siis tämä maailman tilanne ja maailma jotenkin meidän kulttuurit ja kauneusihanteet ja saakeli kaikki, niin sit lipsautellaan vahingossa tollaset, että hommassilarit. Niin, tai sitten ei niinku esimerkiksi sinkuille miehille, kun ei kelpaa mikään. Niin, no siis sekin. Esimerkiksi silleen, että oletetaan itsestään ihan liikoja, mukamassa joku jumala itse, ja sitten ei kelpaa perust kauniit naiset. Juu. Silleen, joo. Anteeksi, katsokaa peilin. Marissa, joo. Anteeksi oikeesti. Joo, mutta en mä tiedä, ehkä me ruvetaan olemaan jakson loppupuolella. Mä haluan sanoa, että olet sitten nainen tai mies, joka kuuntelee tai katsoo tätä, niin olet upea ja täydellinen juuri tuollaisena kuin olet. Mutta jos haluat muokata itseäsi, niin se on täysin fine. You do you. Mutta mieti ennen, kun teet niin. Olet upea tuollaisena kuin olet. Olet uskomaton tyyppi. Mulla tulee nyt mieleen, että sä vaan kiroot jonkun tolla sun tyylillä. Mainitsit ei se ole kiroamista, lumoitsen Ah, teidät. Minä lumoitsen teidät olemaan upeita itsejänne ja olkaa jokainen sen näköinen ja muotoinen kuin olette. Juuri näin. Voila. Ei, mutta oikeesti, te ootte jokainen, kuka kuuntelette, ihan superupeita. Yksilöinä. Te ootte uniikkeja, teidät on luotu tähän maailmaan sen näköiseksi, mikä te ootte luotu. Teissä jokaisessa ihmisessä on kaikki kaunista, myös sisältä ja ulkoa. Ja mä toivon, miksi mä alan herkistyä? Oikeesti slay queen! Oikeesti, miksi mä alan herkistyä? Kun mulle tuli ihan superhyvä lause mieleen. Miettikää tää silleen, että joku ihannoi just sua. Joku saattaa stalkkaa just sun IGtä ja olla silleen, että vitsi toi on upea. Mut sä ite oot tai silleen. kattoo vaikka kadulla, että vitsi toi on upea. Joo, mut sit sä oot ite vaan niin kriittinen itsestäsi. Jep. Lopeta. Mä tuun stalkkaa just sun somen ja kommentoin joka kuvaan hottis. Joo, se oli lupaus sitten. Varo vaan. Jättäkää kommenttikenttään Instagramit. Mä hoidan. Oikeesti joo. No, te tiedätte mitä seuraavaksi tapahtuu. XOXO. Vilma ja Erika. Mwah.